Sä voit leikata sen... Kato. 60 voittoa. No joo, onko vähän se hikkee niinku tässä pelissä? Voitin sua eilen. Joo, nyt mulla alkoi... Joo, mä näen sen Spiken auton. Mun auto varmaan näkee... Mä ainakin näen siellä ekojen joukossa. Autoja. Siis nyt ainakin pitäis näkyä, jos sä kameralla katsot ihan tälleen. Mä näen kato ekojenkin joukko. No juu, kumpikuhan toi on, Billy vai? Ui! Ui! Simoran meni perseeseen niinku tasan perseen keskelle. Niin se vetää ihan mankeliin sinne. Täysiä tuolla vittu perseen. Ei. Kato tolleen nois pinnauttaa noin helposti. Ui purke! Villy, mä otan 10. Pitäisikö mun vetää? Ui näin. Musta tästä perästä ja siinä aukee teleskooppi. Mä menin johonkin suuntaan. No mä en oo sit varma tuliko siellä samaan suuntaan. Jaa. Ei mua hajota. Ei yhtään. Mä oon nyt kyllästynyt tähän paskaan. Ei mua hajota. Ei yhtään. Mä oon nyt kyllästynyt tähän. Muuten varmaan nää voito. Äijät tipahti. Paska tiedä. Lokki autoista. Pillyös niitä viivi. Tos. Hyvä. Jos painu. Noita kahta pitää tarkoittaa noita. No. Ei mua hajota. Ei yhtään. Mä oon vaan nyt kyllästynyt näin. Pilly vedettiin. Toi jos veti pilly. Saakin veti toi yhden homon ton. Oi. Tällä hetkellä sä oot niinku... Sä tipahdot aika pahasti. Kato mikä sä tulee tuolla tulee vikan. Tonkin voi leikata pois kiihdytykset tässä pelissä niin outoja. Oi. Mitä? Mä vetäsin jonkun tältä radalta pois. Mä en tiedä kenen. Ja mä vedin liluoppan ihan paskaksi. Niin se osaakin, vaikka sillä on niin vähän se voittoiva. Se ei niin varmaan grinda tätä peliä sitä paljon. Jes. Sinne... Uis! Liluoppa oli täällä takana.
melkein meni. Ui so... Ui so... Vai. Ui! Se veti mun renkaa takaa. Se veti takarenkaa, se just tässä mä perpi. Ootas. Kaikki voi vielä. Mä voin tulla yhden pelin. Kerkeenkö mä vielä? Startan! Ei, no. Imestä rengasta. Voi. Huija, mä oon taas vikaa. Persee. 9. Ei mua hajota yhtään. Ei. Ei. Mä oon 4. Menee mun ohi. Osuko mä sen tolppaan kenties? Ei yhtään. Ei mua hajota. Ei yhtään. Ei.